Säkärät viinisuositus 2.0 on mun mielestä ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Tällä kertaa hypätään Argentiinaa, testaan sieltä tämmönen alkun uutuus kuin Amalaya. Siisti sininen etiketti. Aika mielenkiintoinen vinkku, tää tulee viinitarhoilta, jotka sijaitsee 1700 metrin korkeudessa, eli varmaan eräät maailman korkeimmista viinitarhoista, joka on aika mielenkiintoista, kun Suomessa sä meet Pyhätunturin huipulle ja siellä ei enää kasva mikään, mutta 1700 metriä siellä kukoistaa viinitarhat, joten aika spesiaali tapaus. Rypälelaikkeet tässä on 70% Malbeckia, mikä on argentinalainen tyypillinen, mutta sitten siellä on loput blendi sitten Cabernet Sauvigni, Syrahi ja Tannattiin, joten aika mielenkiintoinen sekoitus on kyseessä. Tämä pullo on tyhjä, sitä en ole voinut maistaa. Kävi niin hassusti, että avasin tämän viinin. En oikein odottanut mitään suuria tältä viiniltä, mutta wow! Olin oikeasti positiivisesti yllättynyt. Juotavuus tässä viinissä on huikea. Se haihtui saman tien ilmaan, siinä ei kerran kissaa sanoa, kun pullo oli jo tyhjä. Siinä on tämmöinen mielenkiintoinen aidon viinin tuoksu, jos nyt näin voi sanoa. Vähän niin kuin kun viini on just lopettanut käymisen ja sille ei oikein vielä tehty mitään, niin siinä on tietty tämmönen rypäleiden kuorista tullut semmonen tietty ehkä tämmönen musta teemäinen aromi tietyllä tapaa. Tää on ollut osittain tammessa, mutta se tammi ei mitenkään erityisesti tullut läpi siitä, mikä on hyvä juttu. Mutta tosiaan 12 euron viiniksi, muistaakseni 11.90 alkosta poistuu, niin loisto-ostos, kannattaa käydä testaamassa. Ja vähän aikaa on ollut kiinnostus argentinalaisiin viineihin on hiipunut, niin tää viini palautti sen räminällä takaisin. Käykää testaa Amalaya Saltan alueelta ja ei muuta kuin ensi viikkoa ja seuraavaan viinisuostukseen. Morjes!